No niin, terve. Nyt aloitettiin vähän Rookoilla pelaamaan tällaisilla peruskamoilla ja eikö aloita? Missä on questei? Mä haluan aloittaa ykköslevus, kun on niin tylsä aina. Jos levusta aloittaa, niin ärsyttää aina, kun aloittaa ykköslevusta. Yleensä mä aloitan 4 tai 2 vai 3 levusta. En ikinä ykkösestä. Tai eikä 2. TDD. Niin eikä. Sun pelaa kiinni, älkää. Se on. Missä questi on? Missä questi tuolla? No murtalle! Ei. Sen pelilevu. Ai kyllä siellä vois eks pärjää. Sieltä saa kyllä luuttia 3 levussa. Täällä on nää mun pankki. Siellä on kaikki hydraivat. Ja climbia siellä. Nerklää unlocked. Tää siisti. Siis mitä? Siis kuinka complete siis? Nerklää unlocked. Siis mitä? Siis kuinka complete? Seuraavaksi mä ollaan pelaa Warriorilla. Teen seuraavan osan. Millaisella voisi mennä? En menetä elämää. Ei näissä ole vastusta. Vittu. Mennään nyt vaan tänne. Liian houkuttelevaa tämmöstä. Oi torse! En mä yksin tällä pärjää 5 eurosena prana. Vai voisin kyllä ehkä pärjätäkin. Tämä ainakin tapauksessa. No loot. Mitä ihmettä. Onks mä saanut luuttia tolta? Täältä mä haluan luuttia. Täältä mä saan ehkä luuttia. Ei. Mä saan ehkä luuttia tai... Uitto! Täällä on ärsyttävää lagiakin. Niin nyt tappakaa se. Mä kuolen sille. No sit Sherlock. Leipikin. Tolle mä ainakin kuolen. Hei, siellä on samanlainen kuin mä. Kyllä sun loket. No ei jaksa. Se on mun päähän, mä tiedän. Sain nyt. Kas ilmoitus tuolla alanurkassa. Oi hitto. Mun palan sikkutuun taas näkyy. No niin, nyt täällä Nexuksessa taas ollaan ja... Sitten... Tähän olisi hyvä. Mitä mä teen? Ups.
Ja tähän se olisi hyvä lopettaa. Ja se on moro.